No terve! Lähdetään vetäsemään yksi mustaherukkapenkki tuonne pellolle. Valmistelin tässä tämän penkinvetokoneen, muovinvetokoneen. Eli tää muotoiloo penkin ja vettää siihen muovin. Ja vettää myös tuon tihkukasteluletkun, joka on tässä tämmönen rulla. Siinä on muovi. Löytyy vielä metristä mansikkamuovia. Meillä on mansikalla ollut metri 30 muovi käytössä. Kavitin tämän koneen äsken. Ja tämä metrinen joutaa käyttää nyt tähän herukalle. Eli laitetaan herukan pistokkaita kasvamaan yksi penkkitarkoitus tuonne raunion viereen nyt laittaa, niin saadaan pikkusen lisättyä herukkaa. Ja sitten siinä raunion vieressä, kun on vähän sellainen paikka, että siinä oli aina pari penkkiä mansikkaa, niin ne ei oikein. Se on vähän semmoinen ehkä pikkusen varjonen kylmä. Kyllä ne nyt siinä kasvoi, mutta tämmönen vähän pitempi-ikäinen kasvi laitetaan herukkakusapi juurensa sinne, niin eiköhän se siinä jotenkin kasva. Jontikalla tosiaan lähdetään sitten penkinvettoon ja tämmönen Huko-merkkinen, saatoin viime vuonna esitelläkin tätä konetta jollain YouTube-videolla. Vanha kone, mutta toimii, tekee hyvän penkin ja ajaa asiansa. Kaliumsulfaattia menee lannoitteeksi pikkuisen sinne penkkiin. Kaliumi on tärkeä marjakasveille ravinne. Se vaikuttaa marjan laatuun ja talven kestävyyteen ja näin päin pois. Niin se on semmoinen, mitä nyt ainakin kannattaa marjakasveille laittaa. Meilläkin on aina maanäytteiden perusteella niin tahtoo olla kaliumista pullaa. Että tosiaan mansikkaa kun on viljelty, niin nehän sitä kaliumia sieltä sitten käyttää. Nythän tässä körötellään. Älyykö se Topi mennä alta pois? Älyvähän se. Huono kuulo ja näkö on vähän, niin pitää aina kahtua. Ja Topi ymmärtää. Nyt tultiin tähän niin sanotusti kohteeseen ja tähän olisi tosiaankin tähän nyt sitten tarkoitus penkkiä vetäästä. Ensin pyyhkäsen traktorilla tuosta yhden kerran niin suohaa semmonen suurin piirtein, että minkä verran jätetään siihen reunaan. Tulee aavistuksen reilummin sitten jätetään, että ei ihan tarvi ryttyytellä tuossa kivien piellä. Otetaanpa yksi aurausviehka tosta. Ja nyt katsotaan silleen, että pikkusen meidän on, tuossa on letkun lähtö. Silleen, että se penkki tulisi suurin piirtein näille main. Silloin siihen jääpi ihan sopivasti. Eli laitetaan tähän tämmönen aurausviehka nyt suuntamerkiksi. Lähdetään tuolta päästä sitten vetämään. Se on silleen riittävän suorassa nyt siinä. Pikkusen voi olla tässä reunassa ehkä vähän semmonen tiukahko tää mua, mutta se ei ihan hirmu korkeata penkkiä tarvittua mustaherukkaa. Nyt mikäs vaihe minulla on vielä? Niin, nyt ajellaan tuonne toiseen päähän takaisin ja sit me käymään penkin vettoon. Asetellaan sinne päähän vielä tommonen samanlainen yksi viehka. Tai kahotaan se lähtö ja asetellaan tähän välille tommonen viehka kanssa, niin saadaan sitten suurin piirtein ajettua ensimmäinen penkki aina suoraan. Jontikassakin kun tuo tähtäin tuossa, niin sen kun tähtää niihin viehkoihin, niin tullaan suora penkki sitten. Yleensä jos vaikka mansikkamaata on tullut perustettua, niin sitten on tullut laitettua ensimmäiselle nuo tommoset, on saanut suurin piirteisen suoran lähön, niin seuraavat penkit on voinut sitten tsiikailla siitä ekasta penkistä.
Näin. No niin, tehäs vielä semmonen temppu. Me meinasin, että tuonne päähän nyt asetettiin tuo viehka. Että saatais tuolta herukkapenkistä mitataan tuo matka tänne päähän samaa. Jos tähän tulee sitten jotakin kasvamaan, puutarhakasviin, niin olisi sitten tasainen lohko siinä välissä. Katsotaan, jos saadaan kepsillä vaikka mitta siitä otettu. Nyt ollaan tämän viehkan kohdalla täällä ja katsotaanhan puhelimesta, niin mulla on tää mittaushomma. Otetaanhan noin. Mennään tonne. Pistetään tuohon, että lisää piste. Noin. Sitten ajellaan tuonne toiseen päähän. Yritetään tälleen suurin piirtein 90 asteen kulmassa tuohon raunioon ja tuohon herukkapenkkiin nähdään ajo. Nyt me oltais niinku aika lailla tässä. Lisää piste 44,726 metriä. Kepsihän saattaa vähän heitellä, mutta kyllä nyt jos suurin piirtein saatais sinne päin. En ruveta mittanauhan kanssa näitä mittailemaan kuitenkaan. Sitten ajellaan tuonne toiseen päähän ja mittaillaan siellä. Nyt tullaan taas tähän herukkapenkin päälle. Annetaan kepsiin vähän aikaa asettua. Uusi etäisyys. Lisäpiste. Ja aikun mönkkärillä ajelemaan. ,7. Menin liikaa. Vähän taaksepäin metrin verran. Eli tässä. Jos piti käydä tekemässä vielä ihan tarkistusmittaus, niin 2 kepsin kanssa ilmakuvasta. Eli kyllä se tästä kun mennään, niin ei pitäisi monen 10 sentin heitto tulla niin tonne herukkapenkki. No niin, nyt sitten semmonen homma, että laitetaan tähän päähän yksi keppi ja sit me menen tuonne keskelle laittamaan, niin sielläkö siikoot silmällä sitten? No. Se tulloo. Se sattuu just, eikö niin? Kyllä mie niän sen tuosta, joo. Hyvä. Vielä pikkusen. Nyt. Se on se traktorin pukille, niin se sanoi, että taisi ole siihen seinänkään. Nyt ruvetaan vetämään penkki. Asetellaan traktor kohilleen ja mummo käy sitten seisomaan muovireunan pieleen. Niin. Se tässä pitäisi jossain olla. Meillä mennään täällä tuo kastelu, onko se jakoputki, niin saadaan penkki sitten alkamaan siitä. Joko laaja? Ei oo. Se on täynnämpänä sitten. Ehkä se on vähän täynnä. On se pikkuista täynnämpänä siinä. Ainakin tuohon, vai jos näyttää vähän pois. Hyvin syvässä pitäisi olla. Se on syvässä. Ei vielä. Vielä täynnämpänä. Oi. Siellä se on. Kalahella tuossa. Sieltä löytyi meidän kasteluputki. Elikkä tähän vetästää sitten penkin pää. Mutta myöhän ei suohan nyt tästä multoa, kun tässä on tää käytävä. Niin se pitää tuo alkupätkäpenkistä täytteen vaan lapiolla. Se on nyt vähän tämmönen homma. Eli tihkuletku laitetaan tulemaan tuolta putkesta. Noin. Sitten se vannoo tuon rullan alta. Niin. Ja siihen se säkki. Siihen sitten säkki.
sopii ja mummo seisomaan siinä. Lähteekö hyvin? Homma käynnissä, siitä se lähtee muotoutumaan. Aletaan saapua perille. Siellä on mummo perästä kävellä. Teesemänkö se yhtään sinne päin? Loppuun pieni mutka. Lopussa vähän kaarto kallistui, niin kaarto pienen mutkan tähän penkkiin. Ei paha. No, ihan siedettävä suoritus siihen nähdä, miten vähän on ollut harjoittelua viime aikoina. No niin, se on siinä. Ihan nätti penkki. Nätti kuin mikä. Pienet, mutta ei tällä mustaherukalla kun pensaat kasvaa, niin niitä ei huomaa. No ei. Mistä paljon? Kohan nyt jo on tyrkkeä vaikka tuo. Se on siinä. Pikkusen oli silleen, että paikkapaiko vähän jäi onnelleen tuosta. Ois melkein pitänyt, kun olisi viksu ollut, niin ajoo yhden kerran ilman muovia vettä. Tässä kun on ollut meillä tää huoltokäytävä Mansikalla ensin tässä aikaisemmin, niin tää on vähän tiukempi tää mua tässä, eikä tullut nyt niin vahvasti vielä muokattuun tästä, mutta kyllä siihen herukka suohaan kasvamaan sitten. Katsotaan, jos mansikkaa tulee, niin se on muokattava vähän kuohkeammaksi. Sitten pitää olla hyvät penkit. Sieltä saapuu mummo. Nyt vielä täytetään tää lähtöpie tuosta lyhyeltä matkalta. Niin. Tuo reuna. Tässä on se. Mitä? Tässä nuo kokonaan auki nyt. Tämän? Niin. Niin. Tunnutko sitten ihan tänne asti? Tälleen kun pitäisi koko penkki käsin mättämään. Olisi aikamoinen työmaa. Kyllä sitä nyt yhden penkin tekisi. Kyllä. Hehtaari olisi jo vähän liikaa. Hehtaari saattaisi olla vähän liikaa. Pitää tehdä kunnon. Kohopenkki. Niin. Joko panna. Joskus nimittäin se oli jo viimeinen virhe, kun meillä on tää kokonaan Mansikalla tuonne asti ja ensimmäistä kertaa ajateltiin, että nyt vähän oikastaan vietään syksyllä jo penkit valmiiksi.
Syksyllä kun oli vähän viileä, veettiin penkit. Keväällä kun sitten alkoi aurinko paistaa ja se muovi lämpeni, niin se kun laajeni, se oli ihan löysällä. Ja sit kun tuli kevätmyrsky, niin ai että sitä muuten lapioitiin niitä muovia, että korjattiin tätä penkkiä. Varmaan useampi 10 saatiin niin kun nämä reunat kaivon lapiolla ja aina peitteen ja tiukata, että kantapään kautta on opittu joitakin asioita. Tää aika moniakin. Mutta tää on nyt ihan hyvä. Tää ei paljon tää metrinen muovi tässä laajene muutenkaan. Aika tämmönen lämmin aurinkoinen päivähän tää on nyt vettä. Siinä vaan tarakala. Työvehkeet pois ja Topi tulloo tuohon mummon viereen. Niin. Ylehän Topi nyt lähetään. Jes, mut siinäpä se nyt on. Seuraavaksi sitten me käydään vähän leikkelemässä vielä pistokkaita ja töki tänne kasvamaan. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkehän peukkua jos tykkäsitte ja jos mitä ajatuksia heräsi, niin ei kun sinne kommenttikenttään. Palataan taas. Ei kun morjes.